No niin, täällä on kauniita kukkia. Meillä on tänään täällä 70-vuotisjuhlia. Niitä juhlitaan vähän niin kuin äidin ja isän suhteen kummankin juhlia. Ja ne on tosiaan tuolla Villa Pentrikissä illalla ja sitten tullaan tänne. Ja tässä mun siskoni meikkaa äitien. Nyt täällä on laitettu pohja jo valmiiksi ja laitettu vähän valokynää tuonne silmien alle. Ja nyt me vähän korostetaan kulmakarvoja. Ja mä leikin nyt tämmöstä meikkitaiteilijaa tässä, en ole meikkaaja, mutta lumenen kynällä laitan. Elikkä niin me mennään syömään tosissaan ja on tämmönen ihana tämmönen kesäinen ilma, laitan aika kevyt, semmonen kaunis, vähän semmonen kesämäinen meikki. Äidillä on semmonen mustavalkoinen, semmonen aika graafinen puku, niin ehkä sitä ajatellen sit voi jotain jännää. Tai se on lähinnä sellainen merimieshenkinen kanssa. Vähän semmonen raikas kevät. No niin. Ihan sama jotain. Taas vielä nämä kulmakarvat kondikseen. Tää nostaa ihanasti näitä. Hei, nyt rentona. Niin nostaa vähän näitä ilmettä, kun pikkusen laittaa kulmakarvoja noin, mutta ei saa laittaa liikaa. Noin. Sitten me laitetaan niin vähän luomiväriä. On tämmöistä ruskeeta ja beessiä. Ja ei voi laittaa hirveästi. Ei. Että semmonen ihan kevyt, vaan että se vähän korostaa. Silmiä. Ikkuisen. Eli mihin sitä ruskeata luomiväriä laitetaan? Siihen liikkuvalle luomelle, eiks niin? Joo. Niin mulla ainakin Raili opetti. Joo, kyllä. Mä yritän laittaa sitä vaan tonne juurelta silmät kiinni. Niin mutta eikö sitä häivytetä sinne niin kuin ulkonurkkaa kohden? Huomaa kyllä, että siskoni Riikka on käynyt siellä Railin opeissa. Joo, kyllä häivytetään, mutta tässä kun on kyseessä 70-vuotias ihminen, niin josta ei varmaan heti huomaisikaan, niin silmät on kuitenkin luomissaan sellaista velttoa osaa, niin ei uskalla hirveästi laittaa. Niin häivytetään jo, pistetään tuohon ihan tuohon juureen vähän, niin sitten se korostaa ja nostaa sitä silmää. Ja sille aika varovasti kokeillaan. Sitten se näkee oikeastaan ripsivärin kanssa. Noin, nyt on laitettu toiseen pikkusen. Melkein laittaisin tää silleen, että kokeillaan ja sitten katsotaan, koska en ole ammattimeikkaa. Laitoit sä sinne jotain pohjustusta sinne meikkiin? Mä laitoin sinne meikkivoiteen nyt, laitoit sä sitä? Se unohtui. Elikkä Lumenella on olemassa sellainen silmämeikin pohjustusaine, joka niinku helpottaa sitten se luomivärin niinku pysymistä. Niin katsotaanpa sitten lähempää. Meikkitaiteilija Kankare unohti nyt tämän. Nyt laitetaan tuohon sen verran tonne noin ja sitten pikkusen tonne noin, jotta silmät näyttää suuremmilta. Vähän tonne.